ollaan tässä Siikanevassa. Tänne oli kävelyä se jonkun reilu 3 kilometriä. Ja tässä on sen samassa osassa niin näköalapaikka. Ja tää on niin kuin suomaisema aika pitkälti. Tässä tosiaan tehdään noin notskit. Ja sitten kävellään vielä toi 6,6 kilsaa. Ja kerran katson toi Kilpilamme tossa noin. P-paikalla on 3,6 kilsaa, me ollaan kävelty Oskun kanssa. Ja tuo on tosiaan toi puuliiteri. Toivon mukaan nyt siellä kirvet ja sahat. Saadaan notskit tehtyä. Ja tässä on tosiaan sitten tää nuotiopaikka. Onko se yhtään puita jätetty? No on siinä onneksi sen verran, että saadaan nuotiot jätetty ainakin niitä. Ja pitkälti näkyy tuota suota tuolla.